eli perjantai-ilta. Ja sain sen verran rahaa, että nyt on mentävä perjantai-illan kunniaksi. Täällä on viihdykettä sixpackin verran. Mutta sitä ennen täytyy mennä syömään, joten minähän menen halvimpaan mahdolliseen perheravintolaan. Semmoiseen paikalliseen Hesburgeriin. Tässä on japanilaista pikaruokaa. Ja täällä käy hirveästi perheitä. Ja se tuntuu olevan hirveän suosittua. Elikkä liukuhihna sushi. Ja tää on semmoista, että 100 jeniä maksaa lautanen. Täältä koneelta saa tilattua tietysti kalliimpiakin. Mutta aloitetaan kumminkin näistä tärkeimmistä. Eli alkoholi, beer. Otetaanko me tuoppi vai pullo? Otetaan yksi tommonen normaalikokoinen ja tilaa. Sitten odotellaan, se ei tule tästä liukuhihnalta, se tulee tuolta ihan noin niin kuin tarjoillaan. Eli sitten täältä saa matcha-kuppeja, vihreitä teitä, ei matchaa välttämättä. Ja vihreitä teitä löytyy aina pöydästä. Ja tää on älyttömän suosittu juoma täällä. Eli vihreitä teitä kuppiin. Ja jokaisessa pöydässä on sitten tommonen vesihana tässä, mistä tulee kuumaa vettä. Näin juodaan matcha teetä, vihreitä teetä, en mä tiedä enää. Noin. Arigatou gozaimasu. Sieltä tuli olut. Kanpai. Ja täällä voi viettää vapaa-valintaisesti aikaa sitten niin kauan kuin menee. Meikäläinen tunnissa 1,5 ehtii vetää itsensä aika huonoon kuntoon. Ei jumalauta. On pakko ottaa tempura. Elikkä tässä on nyt friteerattua niin kuin, mitäs tää nyt on? Sanon nyt. Pumpkin, siis toi perse, voi pipari. Suomeksi. Kurpitsa. Joo. Kurpitsa tempuraa. Aivan mielettömän hyvää. Tää on joku vaalea kala. Tää on kypsennetty ihan pannulla. Ja. Mä pistin siihen makeeta soijaa päälle. Aivan sairaan hyvää. Sitten lautasta vaan kerätään kaikki pöytään. Sitten kun sä oot syönyt tarpeeksi, tossa on nappi, mistä tilataan henkilökuntaa. Ne laskee sun lautaset, tekee sulle kuitin ja sä käyt maksamassa itse ulos. Yksinkertaista, nerokasta, halpaa, hyvää, mahtavaa. Katsotaan toi erikoistilausten tekeminen. Eli tässä on tää erikoistilaustaulu. Ja tästä sitten katsotaan. Mun tekisi ehkä mieli tunaa. Tuna on aika hyvää. Tosta bluefin tunaa. Tää on ehkä pikkusen kalliimpaa. Mutta itse asiassa sekin on vain 100 €. Mä en oo vielä keksinyt mitään eroa nigiri 2 ja nigiri 1. Eli siis se maksaa saman verran, mutta toisessa tulee 2 ja toisessa 1. No enhän mä sit tommosta ota. Sieltä kankel. Sitten otetaan nigiriä 2 hengelle, eli tosta tuna. Oi, ei tarvita kuin 1. Noin. Ja order. Order, noin. Elikkä sieltä tulee. Ne tulee punaisilla ja sitten tää huutaa tää masina kun ne saapuu. Tähän voisi laittaa pikkusen wasabia, otetaan tosta. Op. Se lähtee karkuun. Joo, eli wasabi kiertää tuolla linjastossa ihan muiden mukana. Sitten mulla on tässä sopivasti yksi tyhjä lautanen. Mä voin töräyttää sen siihen ja sit siitä annostella sitä itselleni. Mitäs muuta täällä on semmoista, mitä vois vetää tässä odotellessa? Toi näyttää ihan hauskalta, minkä eteenpäin. Friteerattuja katkarapuja. Ei. Mulla on haisu, että sieltä voisi tulla seuraavaksi jotain mulle. Nyt mun koneeni huutaa. Se näyttää, että sieltä on tulossa 1 tuna. Ja puhuukin vielä. Elikkä tässä on mun tuotteeni. Ja se otetaan tosta ja punaisen lautaseen annetaan mennä eteenpäin.
Siinä. Tää sulaa suussa. Älkää syökö Suomessa tonnikalaa. Se on uhanalainen laji. Plus, että se uhanalainen liha käytetään ihan päin vittua siellä. Ihan oikeesti. Tää sulaa suussa. Ja tää ei ollut sitä kalliimpaa. Sitten on se kalliimpi, mitä me otettiin viimeksi. Se oli semmonen, että sä pistit sen kielen päälle ja se levisi. Se on aivan käsittämätöntä. Mä en tiedä, onko se tuoreus vai mitä sille tehdään täällä. Se on se leikkaus, kaikki tommonen. Mä en ymmärrä siitä niin paljon, mutta siis täällä tonnikalaa osataan käsitellä. Ja vaikka nyt voi olla vähän eettisiä ongelmia tämän tonnikalan syönnin kanssa, mutta hei, jos sä et syö sitä täällä, niin kyllä nämä miljardit, siljardit, giljoona japanilaista nessuja. Mulle annettiin ystävällisesti tämmönen iso loossi, vaikka mä istukin täällä yksin. Yleensä yksinäiset ihmiset tai yhden hengen ruokailijat, niillä on tuo oma tommonen pystypöytä, mihin ne menee. Mutta minä kaisinina sain pyytää tämmöisen ja sainkin sellaisen. Niin nyt mun on helpompi laittaa kamera ja näyttää tää koko systeemi. Ja sit mä saan rajattua tän sillä lailla, ettei kuvassa näy muita kuin minä itse. Niin ei häiritä ketään. Japanilaiset on tosi tarkkoja yksityisyydestä. Aina jos haluat kuvata jotain ihmistä, niin sun pitää kysyä, saatko sä. Ja mä oon nyt 2 kertaa lähestynyt ihmistä. Toisella kerralla mä sain oikein nätin poseerauksen ja toisella kerralla tää henkilö juoksi karkuun. Et se on, meitä on joka veneeseen. Ja mä haluan tosiaan muistuttaa, että tää on pikaruokala. Että vetäkää vittu päähän ja niitä teidän Hesburgerin 9 € megaaterioiden kanssa. Meitsi vetää täällä pikaruokaa. Joka on laadultaan 300 kertaa parempaa. Ja hinnaltaan. Raaka-aineena täällä ei juurikaan käytetä mitään semmoista, mitä ei Suomesta saisi. Ja näitä saa siis ihan supermarketista. Me ollaan syöty Jarmon kanssa supermarkettisushia, mikä on niinku se sushin alin muoto täällä. Ja täytyy sanoa, että sekin on parempaa kuin mitä mä oon maistanut tuolla koto-Suomessa. Me tehdään näin, että minä jään tänne natustelemaan ja te jäätte sinne koto-Suomeen nuolemaan näppäjänne. Ja muistelkaa mua, kun menette Hesburgeriin. Mega-ateria 9,50. 20 susia, 7 €. No niin, nyt ollaan rantauduttu ulos ravintolasta ja koko kokonaisuushan maksaa siis 13,2 € oluinen päivineen. Ja ois päässyt halvemmalla, mutta meikäläinen intoutui sitten tilaileen paistettua ankeriasta ja kaikkea tämmöistä vähän hienompaa ja parempaa. Mutta silti nyt on pikkupojan massu täynnä ja sitä ruokaa oli aivan helvetisti. Ja se oli halpaa. Ja ei mitään. Jatketaan perjantai-illan viettoa. Moro!